Mä oon Onni Westlund, työskentelen Pesäpuu ry:ssä valtakunnallisessa lastensuojelujärjestössä ja tänään on aiheena tämmönen nimihirviö ja keskitytään tänään kumminkin tämmöiseen vertaisarviointiin, mitä ollaan tässä Lapen puitteissakin nyt kehitetty, mitä kehittämistyötä me ollaan tehty, minkälaisia tavoitteita sillä on, minkälaisia kokemuksia siitä on saatu. Siitä vähän kurkataan nopeasti, mikäli aikaa jää, niin sitten tämmöiseen meidän uuteen hankkeeseen, missä justiinsa lähdetään viemään tätä vertaisarviointia yhtenä osana sit maakunnalliseen ehkä rakenteeseen tulevaisuudessa. Ja mitä me ollaan ajateltu, että tästä tulisi semmoinen jatkuva osa lastensuojelua tulevaisuudessakin. Mulla oli puoli tuntia aikaa, niin mennään silleen semivauhdikkaasti eteenpäin. Toivottavasti loppuun jää ehkä sit joillekin kysymyksille aikaa vielä. Vertaisarviointi nuoren tukena. Tuossa kun tuli vähän myöhässä, kun junat oli myöhässä, mutta näitä laatukriteereitä kerkäsin vähän näkemään tuossa, niin ajattelisin, että meidän vertaisarviointi tietyllä tavalla näiden, kun ne tulee tulevaisuudessa, niin meidän arvioinnissa kyllä arvioidaan kaikkien näiden kriteerien toteutumista, vaikka ei olla niistä oltukaan tietoisia. Katsotaan vähän, että miten me ollaan omia kysymyksiämme ja muita tuossa niin pohdittu. Mutta vertaisarvioinnissa on kyse tämmöisestä uudenlaisesta lastensuojelun sijaishuollossa uudenlaisesta asiakaspalautemallista, jossa korostuu nuorten osallisuus siinä omassa asuinympäristössään. Me ei ole siis lähtökohtaisesti tässä vertaisarvioinnussa kiinnostuneita siitä, että minkälaisia elämäntarinoita tai kokemuksia näillä nuorilla on heidän elämän polullaan tapahtunut ja muuta, vaan me ollaan nimenomaan kiinnostuneita siitä, että millaisia kokemuksia niillä nuorilla on tällä hetkellä niistä arjen palveluista, miten ne toimii ja minkälaisia ne on niin kuin laadullisesti näyttäytyy nuorten kokemuksina. Me halutaan tietää myös sitä, että miten nuoret pystyy arvioimaan sitä omaa arkeen, miten he pystyvät antamaan palautetta ja sitä kautta vaikuttaa siihen omaan asuinympäristöönsä. Ja meidän tämän vertaisarviointimallien, me ollaan kehitetty mallit niin laitos- kuin perhehoitoon tällä hetkellä, niin kehittämistyön taustalla on ASPA-säätiön tämmöinen vertaisarviointimalli aikuisten asumispalveluissa, eli niin kuin vammaispalveluissa. Sieltä on tämmöinen innostus ja kiinnostus ja ajatus tämmöisen mallin luomisesta lähtenyt, mutta sitten tässä nyt ollaan reilun vuoden aikana aika lailla muutettu sitä sitten vastaamaan ehkä sitä nuorten maailmaa ja kokemuksia ja ajatuksia. No kun nuorten kanssa ylipäätään, kun lähdetään kehittämään tai sitten lähdetään tähän heidän arkeaan ja ajatuksia ja kokemuksia sitten arjesta jollain tavalla arvioimaan, niin me ollaan lähdetty tämmöisillä peruslähtökohdilla niin kuin kumpaankin työhön. Eli meidän ajatuksessa jokainen nuori on ok, me mennään tapaamisiin ilman titteleitä, egoja ja muuta ihmisinä. Sillä me ollaan ok ja nuoret on ok, kaikki on ok, niin se on tämmöinen meidän lähtökohta. Me ajatellaan, että jokainen nuori on arvokas. Me myös ajatellaan niin, että jokainen nuori osaa kertoa ajatuksista ja tuntemuksistaan siitä arjestaan. Meidän sitten ehkä ammattilaisina pitää pysähtyä sen äärelle, että mitkä heidän keinonsa siihen tiedon tuottamiseen on ja millä ehdoilla se toteutetaan. Toteutetaanko se silloin, kun meillä on varttiaikaa kuulla vai miten se toteutuu, niin kuin pystyisi toteutumaan vielä vahvemmin. Tietysti oikeus osallisuuteen ja turvallisuuteen siinä omassa elämässä on meidän työssä vahvasti keskiössä. No vertaisarviointi, niin nimestä ehkä voi jotain vetää, mutta tietyllä tavalla se pohjaa vahvasti tähän vertaisuuden ajatukseen ja yhtenä peruslähtökohtana myös tämä, että vertaisuus vahvistaa. Eli kun me jaetaan kokemuksia toistemme kanssa, niin yhteisöt ja suhteet ihmisten välillä vahvistuu. Silloin päästään luomaan yhteyksiä, niin ymmärrys niin itsestä kuin muista
vahvistuu sitä kautta ja vertaisuuden kautta yksinäisyyden ja häpeän tunteet, mitkä valitettavan usein on edelleen sijaishuoltoon liittyy vahvasti, vähenee ja se usko siihen tulevaisuuteen ja omiin kykyihin lisääntyy. Sitten tuossa on tuommoinen lainaus vaan niin kuin tietyllä tavalla tämmöiseen taidegalleriaan ja projektiin liittyen, että niitä vertaisuuden kokemuksia voi tuottaa hyvin monella tavalla. Että tässä vertaisarvioinnissa tämä on tämmöinen face to face ja tähän prosessiin sidottu tämä ajatus vertaisuudesta, mutta tuossa esimerkissä on selkeästi niin kuin ihmiselle tullut aika vahva kokemus siitä taiteen avulla, että hänen tuntonsa eivät ollekaan olleet epänormaaleja. Me ollaan kehitetty tätä vertaisarviointia laitospalveluihin tämmöisessä Sankarit-kehittäjäryhmässä. Sankareihin kuuluu joukko nuoria, itsekin sijaishuollossa asuneita kokemusasiantuntijoita. Siinä on Jyväskylän sosiaalipalveluiden valvontakoordinaattori, sijaishuollon jälkihuollon sosiaalityöntekijä ja sitten meiltä pesäpuusta pari työntekijää. Ja tässä porukassa tämmöisessä ryhmämallissa ollaan ennen ensimmäistä pilottia, joka oli viime talvena, niin vuosi mietitty yhdessä, mitä on tärkeää elämässä ja lähdetty siitä lähtökohdasta miettimään, että mitkä on niitä tärkeitä tekijöitä nuorten elämässä myös siellä sijaishuollossa, mitä heiltä olisi tärkeää kysyä, kun me mennään tekemään tätä vertaisarviointia. Vuoden aikana nämä nuoret myös pääsi vähän tarkastelemaan ja reflektoimaan tietysti niitä omia kokemuksiaan sijaishuollosta, minkälaisia ajatuksia, tunteita ja asioita siihen tällä hetkellä liittyy, ja arvioimaan yhdessä, reflektoimaan siinä ryhmässä, että onko heillä valmiuksia toteuttaa tämmöistä aika vaativaa niin kuin arviointiin ja valvontaankin linkittyvää tehtävää. Ja sitä kautta ajatellaan, että tämmöinen ryhmärakenne mahdollistaa tämmöisen dialogisuuden ja siinä reflektoinnin niistä omista valmiuksista. Ja osa nuorista on selkeästi tullut siihen johtopäätökseen ja sanoneet, että okei, he eivät ole vielä valmiita toimiin tämmöisessä roolissa, mutta se ei ole millään tavalla vähentänyt heidän osallistumisensa arvokkuutta siihen kehittämistyöhön. Et me ollaan lähdetty niin kuin nuorten kanssa jo yhdessä miettimään, että mitä tämmöinen arviointi voisi olla sijaishuollossa, eikä otettu heitä mukaan jossain vaiheessa, kun me oltaisiin jo päätetty, että toteutetaan tällä tavalla. Mutta Sankarit on nyt onnistuneesti pilotoinut ja toteuttaa aktiivisesti tällä hetkellä Jyväskylän seudulla vertaisarviointia ja laitoshoitoa. Kerron vähän niistä kokemuksista myöhemmin. Oho, tämä on tullut tämmöisenä. No, kokemuskuulijat tuolla pohjoissa, Lape, moi Laura, niin ollaan siellä on sitten ollut Lape Lauraa ja pari muuta niin tämmöistä vierailijaa, mutta ytimessä sielläkin kehittämistyössä on ollut kokemusasiantuntijanuoret, pari sijaisvanhempaa, jotka toimii ryhmän ohjaajina ja pesäpuustamme pari työntekijää. Siellä kehittämistyö on aloitettu siitä kysymällä nuorilta kysymys, että millaista halutaan, että se perhehoito olisi. Tätä kautta me päästiin vähän niin arvoihin ja ajatuksiin, mitä nuorilla, jotka on itse asunut perhehoidossa tai ovat sijaissisaria tai muuta, muulla tavalla linkittyvät siihen, niin saatiin tämmöinen aika kattava listaus niistä arvoista, mitä toivotaan perhehoidon olevan. Tässä nyt heitin muutaman niistä, mitkä nousi ehkä eniten: rakastavaa, tasa-arvoista, rehellistä, turvallista, luotettavaa, tämän kaltaisia asioita. Sitten lähdettiin yhdessä tässä ryhmässä sit pohtiin, että mitä on tärkeää kysyä nuorilta, jotka tällä hetkellä asuu perhehoidossa, että me saadaan selville se, että millaista perhehoito on tällä hetkellä. Tietysti kokemuskuulijoilla on ollut siinä mielessä aika haastavakin tehtävä miettiä sitä, että miten perhehoito on tämmöinen valvonnallinen ja arviointiin liittyvä menetelmä oikein istuu. Et laitospuolella siinä mielessä vähän iisimpi, että joo, me tullaan teille tekemään tämä homma, moi, ja sitten mennään sinne. Mutta sitten me ei olla ajateltu, että me voitaisiin koteihin ehkä mennä sillä tavalla. Ja me pyritään, kun me kerätään nuorilta tämä palaute ja sitten viedään se eteenpäin, niin me toivotaan myös, että sitä ei pysty henkilöimään yhteenkään ihmiseen tai nuoreen, ja sen pitäisi olla anonyymiä, niin silloinhan se ei toteudu, jos perheessä on vaikka yksi nuori. Eli miten se käytännössä toteutuu?
No siihen on rakennettu tämmöinen ryhmähaastattelu, siihen on vähän lainattu semmoista Bikva-mallia ja kaikkea muuta niin kuin heitetty yhteen ja luotu niistä tämmöinen ryhmäprosessi, jossa sitten nuoret tulee johonkin yhteiseen paikkaan ja voivat osallistua tähän. Mitä tällä tavoitellaan? No oikeastaan niin kuin arviointikriteerit, me kysytään kaikkiin niihin liittyvistä ajatuksista nuorilta. Et toki ehkä sitten me voidaan liittää ne tämän tavoitteisiin jotenkin jälkikäteen tai ne ehkä kulkee hyvin rinnalla. Mutta me ollaan tässä ajateltu, että kiinnostavaa ja mitä nuoret on tuottanut näissä kehittäjäryhmissä, niin että miten se lapsen oikeuksien sopimus oikeasti toteutuu käytännössä. Et tietysti lastensuojelussa, sijaishuollossa ehkä meillä korostuu tosi paljon se artikla 12, se osallisuuteen liittyvä. Mutta toki siellä on paljon näitä muitakin, syrjimättömyys ja muut nämä peruselementit. Että miten ne oikeasti toteutuu siellä? Me ei kysytä suoraan, että miten teidän oikeudet toteutuu, mutta ne on tietyllä tavalla sinne kysymyspatteristoihin niin kuin sisäänrakennettu. Mutta me halutaan myös tuottaa tietoa lapsille tai no nuorille siitä, että heillä on oikeuksia ja mitä kaikkia oikeuksia on. Ja jos nämä oikeudet ei toteudu, mitkä on silloin mahdollista tehdä, kehen voi olla yhteydessä. No sitten niin kuin valvonnallinen elementti tietyllä tavalla on tähän, osittain myös liittyy tähän ennaltaehkäisyyn. Eli me ajatellaan tietyllä tavalla, jos me saataisiin tämä semmoiseksi läpileikkaavaksi ja muutaman vuoden sykleissä tai tarvittaessa toistuvaksi jutuksi, niin tämä vahvistaisi sitä osallisuutta siellä arjessa. Ja sitä kautta voitaisiin ennaltaehkäistä sitä, että missään paikassa jotenkin se kulttuuri menisi niin pahaksi tietyllä tavalla, että siellä oikeasti sit sitä kaltoinkohtelua tapahtuisi. Ja tämä prosessi siis, mä en sitä avaa tänään teille valitettavasti ihan hirveästi, mutta siinä on niin kuin valmisteluun liittyvä. Sitten itse nämä nuorten haastattelut toteutetaan vertaisten toimesta ja sitten siitä kootaan palaute ja sen palautteen saa laitoksen työntekijät tai perhehoitajat, vastuusosiaalityöntekijä ja vanhemmat saa sen tiedoksi. Mutta niiden lisäksi tämä liitetään osaksi tätä valvontakokonaisuutta. Et se, kuka siitä valvonnasta vastaa, niin on tarkoitus, että tämä palaute menee myös heille tiedoksi. Et heillä on sit mahdollisuus reagoida ehkä omassa valvontatyössään, jos siellä nousee jotain semmoista vähän epäilyttävää tai muuta, ja ovat ainakin tietoisia tästä. Eli vahva tämmöinen ennaltaehkäisyn juttu. Tietysti me halutaan, että osallisuus vahvistuisi tämän kautta, ja siitä on jo kokemuksia, että näyttäisi niin kuin pari hyvää esimerkkiä lähteneen, mistä katsotaan niitä kohta. Et jos mä jotenkin ajattelen, nämä kolme tavoitetta liittyy erityisesti tähän valvonnan turvallisuuden näkökulmiin jotenkin vahvasti sitten ja osallisuuteen, mutta sit tämä tuottaa niinku tietyllä tavalla, on tämä vertaisuuden kokemusten tuottaminen, että se tuottaa vertaisuuden kokemuksia sijaishuollossa kasvaville nuorille, kun sitä arviointitehtävää ovat tekemässä nuoret, jotka on itsekin asuneet sijaishuollossa. Sitten tämä merkityksellisyyden näkökulma on tässä semmoinen, että tämä tarjoaa tarkoitusta ja merkityksellisyyttä elämään niille nuorille, jotka tekee näitä vertaisarviointeja. Että he saavat sen kokemuksen, että vau, ne mun kaikki paskat ja huonokin kokemukset sieltä menneisyydestä voi olla niin kuin kääntyä hyväksi ja merkitykselliseksi toiminnaksi ja sitä kautta jotenkin saada siihen arkeen potkua ja tukea niin kuin sitä kasvua jotenkin tähän yhteiskuntaan. Toki tästä nuoret saa palkkion, tämä on niin vaativaa tehtävää ja muuta, mutta tietysti tämmöinen tilipussiajatuskin voi nuoria motivoida ja se on ok. Mutta tietysti myös nämä nuoret, jotka osallistuu tähän arviointiin, heille saattaa tulla tämä kokemus siitä, että mun ajatuksilla ja kokemuksilla on merkitystä. Valitettavasti osalle ehkä ensimmäistä kertaa, mutta kumminkin. Tämä merkityksellisyys on jotenkin semmoista kaikilla osa-alueilla myös tässä vahvasti läsnä. Aika menee kauheata vauhtia. Tässä pari kokemusta siitä, että tai mitä me ollaan nyt tässä, kun me ollaan, olisiko 5 laitosta niin mennyt, ja perhehoidossa on tällä hetkellä pilottivaihe menossa, niin on se, että se vertaisuus tuottaa sen luottamuksen syntymisen lähes välittömästi, mikä on tietysti tosi upeeta,
Mutta mikä on tuottanut ehkä myös sitä, että vaikka me ei lähtökohtaisesti olla kiinnostuneita nuorten elämäntarinoista, niin se vertaisuus ja luottamuksen syntyminen on niin vahva, että nuoret myös tuottaa hyvin paljon sitä niin kuin heidän elämäänsä liittyviä asioita ja siihen tosi niitä raffejakin juttuja tietyllä tavalla. Kaikkea sitä nurjaa puolta, mitä me tiedetään olevan, niin näille vertaisarviointitehtävässä oleville nuorille. Eli me ollaan sitten rakennettu tämmöistä tukiprosessia näille nuorille, jotka niitä arviointeja tekee, että he eivät jäisi yksin myöskään sit niiden tunteiden ja kokemusten ja ajatusten kanssa, joita siellä nuoret tuottaa. Toki meillä oli ajatus ja peruslähtökohta se, että nuoret on ok ja he pystyvät ja osaavat puhua, mutta kyllä me vähän oltiin jotenkin yllättyneitä, että kuinka jotenkin vahvasti niin kuin valmiita ja kykyä reflektoida tosi monilta nuorilta löytyy tässä tilanteessa, kun heille sen ajan ja mahdollisuuden antaa. Ja hän selkeästi ymmärtää toiminnan ja seurauksien suhteita ja muuta. Et se on ollut tosi upea jotenkin huomata ja ehkä kaikkein siisteintä myös, että me ollaan pystytty sit välittämään heidän ajatuksensa niihin vaikka lastensuojeluyksiköihin ja myös ne ohjaajat ja johtaja on huomannut sen uudella tavalla, jos on vaikka päässyt jossain vaiheessa unohtuu. Kaikkein siisteintä, en tiedä onko sanonut monta kertaa, sit tässä on tosi paljon hienoja juttuja, mutta yksi nuori, joka oli ihan meidän ensimmäisellä pilottikäynnillä, niin näki sit yhden meidän niin kun sen tyypin, joka oli ollut häntä haastattelemassa muutaman kuukauden päästä jossain kaupungilla ja oli mennyt sit heti juttelemaan tälle nuorelle naiselle ja silleen selittäen, että hei, se oli niin siistiä, kun te tulitte, että se oli tosi hyvä juttu, että meille kaikille nuorille, että se loi hyvää yhteishenkeä niin kuin nuorten, mutta niiden työntekijöiden välillä myös, koska ne tyypit, jotka tuli tekemään tätä arviointia, tuli jostain ulkopuolelta. Että siinä ei syntynyt heidän välilleen vastakkainasettelua, vaan vahvaa semmoista ajatusta siitä, että miten näitä asioita voitaisiin ratkaista. Ja oli tietysti hieno huomata, että se hyvä kohtaaminen tässä vertaisarviointitilanteessa kantoi vielä kuukausien päästä. Ja sitten myös tämmöinen semmoinen tyttö, jota ajatellaan, että lähtökohtaisesti ei ehkä uskaltaisi tai olisi se niin rohkea vielä ollut tässä ajassa, että uskaltaisi tulla meidän muihin toimintoihin niin kuin lastensuojelun kehittämisen parissa, kun me järjestetään Pesäpuussa erilaisia foorumeita ja muita, niin sitten kun me käytiin tekemään tämmöinen vertaisarviointi siellä, hän sai tutustua pariin tyyppiin, jotka on aktiivisesti niissä mukana. Jotenkin innostui ja se tuntui hänestä merkitykselliseltä ja hienolta, niin uskalsi sitten tulla meidän semmoiseen tapahtumaan, joka järjestettiin siellä hänen kotikaupungissaan. Mut sit ja sen jälkeen uskalsi lähteä vielä ihan niin kuin yön yli reissuun meidän kanssa tämän pääkaupunkiseudulle duunailee. Ja nyt on tosi aktiivisesti ja iloisesti kaikessa, mitä me tehdään mukana. Jotenkin tämä on mun mielestä tosi semmoista siistiä, mikä tästä on poikinut tietyllä tavalla tästä prosessista. Et ehkä jos me lähetetään joku kutsukirje, niin tämän tyyppiset vähän ujommat tyypit ei ole niitä, jotka on kaikkein innokkaimmia ensimmäisenä siellä justiinsa tietyllä tavalla meidän toiminnoissa mukana, niin on ollut jotenkin upea seurata näitä juttuja. Tässä prosessissa, sit kun me ollaan palaute annettu, niin me mennään muutaman kuukauden päästä kahvittelemaan niiden tyyppien kanssa vähän seurantakäynnille, kyselee, vaihtaa ajatuksia siitä, että miten, onko toiminta muuttunut tai muuta. Ja nyt on pari niitä tehty, niin on tosi hienoa, että toiseen paikkaan tehtiin ihan selkeät niin kuin toimintaohjeet, että miten sitä osallisuutta vahvistetaan ja kehitetään nyt niin kuin arjessa koko ajan yhdessä niiden nuorten kanssa, mikä tapahtuu säännöllisesti niin kuin, ja on osa nyt sen laitoksen tietyllä tavalla rakennetta, että kun siellä nuoret vaihtuu semmin vauhdikkaasti, niin kaikki nuoret pääsee kumminkin vaikuttamaan siihen laitoksen arkeen. Eli pystytään jollain tavalla osoittamaan ehkä, että tämmöisiä positiivisia muutoksia on myös tapahtunut siellä arjessa ja niissä toimintakulttuurissa niin kuin sinne osallisuutta tukevampaan meininkiin, mikä on tietysti hienoa. No tuossa on pari, noin kaksi ylintä on niin kuin nuorilta, jotka on tehnyt vertaisarviointeja ja sitten kaksi alinta on niiltä nuorilta, jotka on ollut haastateltavana. Nämä on nyt tosi mairitteleviä ja kivoja. Kaikki nämä tietysti valitsin semmoiset, mutta ei ole ihan hirveän huonoa palautettavia saatu. Kyllä semmoisenkin nostaisin tuohon, jos sitä tulisi. Et kyllä nuoret on kaikki kokeneet, kun me ollaan nyt vielä tässä vaiheessa kysytty myös nuorilta, että
heillä on ollut mahdollisuus vaikuttaa niihin kysymyksiin ja siihen, että miltä se tuntuu, pitäisikö meidän tehdä jotain eri tavalla tai muuta, niin oikein hyvä palaute on ollut. Mulla on ihan pari minuuttia aikaa enää. Tässä niin kuin tästä vertaisarvioinnista muistaakseni, joo. Katsotaan, jos mä kiitän tämän seuraavan osuuden semmoisella vauhdikkaalla. Saatte tämän matskun sitten varmaan jälkikäteen, niin voitte perehtyä tähän meidän hankkeeseen ja siihen liittyviin juttuihin. Mutta nostan sieltä pari semmoista juttua, niin kuin mikä on jotenkin olennaisia niin kuin tähän. Et meillä on tämmöinen Up to Us-hanke, missä me halutaan tuoda nuoret maakunnallisella tasolla vahvemmin jotenkin tähän lastensuojeluun kaikella tavalla näkyväksi osapuoleksi jotenkin semmoisen pysyvämmin sen sijaan, että se olisi kuntien sattumanvaraisesti järjestettyä juttua, niin kuin tämä sekä vertaistoiminnot että kokemusasiantuntijatoiminnot. Heli, mä odottelen sulta sähköpostia, koska mä saan tulla esittelemään. Joo, siis tämmöinen hanke. Laajat kohderyhmät siellä on. Tähän nyt voisin lisätä, mikä unohtuu, että sijaissisarukset ja myös sisarukset, jotka jää sinne biologisten vanhempien luokse, kun jos yksi tai useampi muu sisarus sijoitetaan, on tarkoitus myös niin kuin huomioida tässä hankkeessa. Me ollaan Keski-Suomessa ja Pirkanmaalla toimitaan. Me ollaan osa tämmöistä isompaa avustusohjelmakokonaisuutta. 21 vuoteen asti tehdään työtä. Me viestitään aktiivisesti. Tähän pysähdytään ehkä hetkeksi. Näitä videoita saa katsoa, mutta erityisesti me toivotaan, että meidän YouTube-videot leviäisi sinne nuorten arkeen ja ne nuoret voisi löytää sieltä ehkä niitä vertaisuuden kokemuksia tätä kautta. En tiedä, onko missään vaiheessa siis sanonut, mutta olen itsekin asunut suurimman osan elämästäni sijaishuollossa. Ja mä ja mun työkaveri Katriina kerrotaan tuo YouTube-kanavalla meidän kokemuksista. Siellä on nyt tämmöiset meidän storytimet YouTube-kielellä, missä me kerrotaan meidän elämäntarinat. Sitten on tämmöinen lastensuojelu- ja ennakkoluulot-video, missä me puhutaan niistä ennakkoluuloista, joita me ollaan kohdattu liittyen siihen lastensuojeluun ja sijaishuoltoon elämiseen. Ensi tiistaina tulee sitten lapsen oikeuksien päivänä niihin asioihin liittyen, erityisesti siihen artikla 12 liittyvä video. Sinne on myös tarkoitus tuottaa sit moniäänisempää keskustelua jossain vaiheessa, missä sossukki pääsee sanoon sanasensa ja muuta. Mutta tässä vaiheessa ollaan menty kokemuksiin perustuvalla jutulla, että haluttaisiin myös tuottaa niinku faktaa lastensuojelusta tämmöisenä, en mä tiedä, joillekin ehkä jotenkin uskottavampana, mutta meidän suulla sanottuna esimerkiksi faktat lastensuojelusta voi nuorille itselleen olla uskottavampia kuin sosiaalityöntekijän, koska ne vaihtuu ja niihin ei luoteta, mikä on ehkä ikävä fakta. Mutta joo, tämä halusin tässä nostaa vaan, että se ei ole riippuvaista, mistä maakunnasta tuutte, niin levittäkää näitä videoita. Ei sen takia, että meistä tulisi tubejulkkiksi, vaan sen takia, että nuoret saisi ehkä niitä vertaisuuden kokemuksia. Tehdään kaikenlaista kivaa toimintaa. Meillä on tämmöiset kehittäjäryhmätoiminta maakunnallisella tasolla, että kaikilla olisi mahdollisuus. Tämä nyt on varmaan tosi pieni, mutta tässä on esimerkki meidän Pirkanmaan jengistä tällä hetkellä. Meillä on 8 nuorta, 121 vuotta kokemusta lastensuojelusta, oikeasti yli 100 sosiaalityöntekijästä kokemusta, kun pari nuorta oli unohtanut laskea avohuollon sossut tuohon lukuun mukaan. 18 perhettä, 10 eri laitosta ja 40 koulua on niin kuin kokemuksia tällä porukalla. Meitä saa pyytää mukaan Pirkanmaan alueella. Jyväskylässä aika lailla samanlainen kokoonpano tällä hetkellä siellä Keski-Suomen porukka. Mutta joo, tässä hankkeessa, niin kuin miten tämä liittyy vertaisarviointiin, niin tarkoituksena on, että me saataisiin nyt tänne maakuntiin tunkeuduttua tietyllä tavalla tämän vertaisarvioinnin kanssa. Jotenkin me pystytään nyt tämän hankeaikana tietyllä tavalla vahvistaa ja kehittää ja miettiä, että mikä on se paras tapa tavoittaa esimerkiksi, miten me voidaan tavoittaa vaikka ne kaikki sijaisperheet. Onko se jotenkin vuosittain tai ketkä siihen kutsutaan, koska sitä, että jos sama sijaisperhe ei vaikka tule 10 kertaan sinne, niin pitäisikö meidän jotenkin ruveta epäilemään, että miksi he ei halua, että nuoret puhuu siitä heidän arjestaan tai muuta.
vai että miten se voisi toteuttaa, niin sitä me nyt pohditaan. Mutta näillä alueilla Pirkanmaalla ja Keski-Suomessa erityisen aktiivisesti on tarkoitus viedä tätä eteenpäin. Toki meillä on muutakin toimintaa kuin tämä hanke, missä sit tarkoituksena on valmentaa vertaisarvioitsijoita koko maahan ja muuta. Mutta sitten perhekodithan on tämmöinen laitosta ja perheiden välillä tämmöinen maasto, mitä me ei olla vielä tähän mennessä keritty huomioimaan, mihin sitten ruvetaan kehittämään mallia tässä hankkeessa. Hyvä, mun aika on loppu. Kiitos, pistäkää viestiä, jos teillä on ideoita tai ajatuksia, kokemuksia, fiiliksiä, kommentteja, yhteistyöehdotuksia. Siellä on joku kysymys. Tai käytännössä Uudellamaalla asuessaan aikuisina vertaisuutta, vertaisryhmiä, niillä on Facebookia, sun muuta. Ja se jotenkin toimii niin kuin luonnollisena, ilman mitään niin kuin avustuksia tai rahaa. Ja mitä mä oon meidän entisiä kundeja nähnyt, niin se on merkityksellinen juttu. Eli se yhteinen sijoitus on yhteinen kokemus. Ja mitä mä näen, että mitä me ollaan sitten ehkä siinä tehty, niin me järjestetään 2 kertaa vuodessa meidän koulun kevätjuhla on ja joulujuhla on, ja sinne tulee entisiä nuoria. Ja ne tulee ehkä sen sijoituksen jälkeen 2-3 vuotta äärimmäisen tiiviisti käymään siellä, sen jälkeen myöhemmin harvemmin. Mutta että jotenkin niin kun välttämättä lastensuojelulaitoksen tai laitoskoulun ei tarvitse paljon tehdä, jotta se saa rakennettua mahdollisesti sellaisen niin kun vertaisporukan tai semmoisen vertaisporukan tai vertaisyhteisön, joka niinku sitten niinku potkii itsellään eteenpäin. Joo, oikein hyvä esimerkki. Meillä on tästä niinku ajatus myös, no se liittyy jouluun tällä hetkellä, mutta jotenkin, että miten me pystyttäisiin vahvistamaan sitä, että kaikilla nuorilla olisi paikka jouluna, mihin mennä, että pystyisikö lastensuojelulaitokset tai perheet aktiivisemmin kutsumaan niitä nuoria, jotka on jo lähtenyt. Että kaikilla olisi ainakin jouluaattona paikka, missä saadaan ruokaa, mutta siis se liittyy vahvasti tähän tietyllä tavalla tämmöiseen ajatukseen, että miten se heidän luonnollinen yhteisö, mikä on ainakin jossain vaiheessa ollut merkityksellinen ja missä he ovat kasvaneet, voisi tukea tietyllä tavalla myös tätä vertaisuutta. Ehkä meidän näkökulma on se, kun Pesäpuussa on pitkään tehty niin kuin kokemusasiantuntijuuteen liittyviä juttuja, on se, että ne on tosi vaihtelevia kunnista riippuen ja missä päin Suomeen mennään, että minkälaisia juttuja on tarjolla ja mikä meidän toive on tietyllä tavalla tässä hankkeessa on se, että maakunnasta riippumatta ja kunnasta riippumatta missä asuu, niin olisi joku selkeä semmoinen mahdollisuus, yhdenvertainen mahdollisuus kaikilla nuorilla päästä osaksi tätä vertaisuuden ja sit halutessaan myös kokemusasiantuntijuudesta tietyllä tavalla. Että se mahdollisuus tulisi kaikille. Niin kun, tokihan ei, mä olisin monta vuotta näyttänyt keskaria niin kun jengille, joka olisi pyytänyt johonkin vertaisjuttuihin mukaan, mutta että se mahdollisuus on olemassa ja siitä puhutaan. Mutta hyvä, kiitos. Kiitos.